sillä pyörällä, jos katsotaan sitten, kun tullaan tänne Vuoksen suoralle, niin nopeutta yli 200 kilometriä tunnissa ihan varmasti, kunhan sieltä sitten herrat Jari Saarinen Yamahan 2 puolikkaalla, Giuseppe Sandroni Benellin 3 puolikkaalla tulevat taas jälleen kerran tänne Vuoksen suoralle, ja silloin Volvon hieno Polestar viritteinen T6 on pikkasen ahtaalla. Kyllähän noista pyöristä sitä nopeutta tällä suoralla ehti saada enemmänkin, huolimatta siitä, että ovat 2 puokkeja ja 3 puokkeja nämä pyörät. Ja taas nautiskellaan musiikkia korville, eli moottorin pauhetta. Venäjä jäi eilenkin, se savutti niin helvetin sieltä, se ei mennyt kierrosta. No ei se mennyt eilenkään, nyt se tulee. Se on pätkinyt tuolla taas tuolla matkalla. Tai sit se ootti, että se saa laskea.